180. Notko helppo plus tarkasti. Reikä pidä oikealla. 160 pidä oikealla. Oikein täysminus kapee. 100. Huomio lyhyt vasen penkalle suoraan. 3. Lyhyt helppo vasen oikee. Varo kapee. Vesiura lopussa. 100. Lyhyt helppo oikee. Miinus vesiura oikaiset. 120. Oikee vasen täys 340 päähän asti. Älä hae lyhyt oikee vasen täys miinus kapeen. 120. Vasen ja lyhyt helppo oikee plus aukee heti puu ulkona. Vasen täys 130. Pikku pomppu ja lyhyt helppo oikee. Varo pomppii sumppuu 7. Vasen oikeen täysminus suppu 250. Lyhyt helppo oikee plus aukee kapee. Ja vasen täys 120. Kapee lyhyt helppo oikee vasen. Heti varo tosi kapee lyhyt helppo oikee vasen miinus. Oikee ja pitkä vasen täys 120. No 100. Aasi. Lyhyt helppo oikee 9. Pitkä helppo vasen minus kapee puu ulkona lopussa 100. Lyhyt oikee vasen eri aukee kapee vähän kiviä 100. Vasen ja huomio helppo oikee. Heti pitkä vasen eri plus tiukka 2. Lyhyt kun oikee minus risteys sisältä aukee 5. Oikee uran alussa 4. Lyhyt kuopasen miinus. Ja lyhyt oikee plus 4. Vaseeri suppuu heti oikee vasen nopee plus. Ja oikee miinus 8. Lyhyt helppo oikee vasen pomppu vasemmalle 2. Huomio oikee vasen kapeen. Oikee vasen plus. Ja oikee 3. Oikeeri aukee 5. Lyhyt helppo vasen plus yli 110. Varo lyhyt kuo vasen rytkiin. Ja nyppy 4. Pitkä vasen nopee miinus yli. 10. Pitkä paha oikee kirraa suppuu. 10. Kapee nyppy alas suoraan tai kierto vasemmalta. Pitkä paha vasen sisältä aukee. Kivikko oikee. Kivi oikealla urassa. 3. Paha vasen yli varo sisä. 4. Pitkä nyppy oikeelle ja lyhyt vasen eri aukee heti. Älä oikaiset. 5. Lyhyt vasen eri notko pomppu. 4. Huomio pitkä paha oikee suppu. Heti vasen sisältä. 2. Lyhyt oikee nopee plus. Vasen. Ja oikee nopee plus. Vasen nopee plus helppo. 100. Oikee ja pitkä koo vasen plus rytky keskellä. Pidä sisällä. 100. Lyhyt helppo oikee kapee. 140. Helppo vasen plus pidä sisällä 5. Lyhyt oikee rippus pomppii tosi kapee varo puu suppu. Ja vasen täys kapee 4 vähän kiviä 5. Vasen täys miinus 100. Pitkä nyppy täys 150. Oikee täys miinus 150. Pidä vasemmalla. Helppo oikee aukee. Vähän tiukka risteys oikeelle. 4. Helppo oikee sisältä. Heti pitkä helppo vasen vasemmalle. Varo kasat ulkona. 140. Pitkä helppo vasen miinus kapenee. Ja vasen täys. 140. Pitkä nyppy ja oikein täys ja huomio pitkä vasen täys miinus.
ja oikee täys kapenee vähän. Vasen täys, notko ja oikee 7. Lyhyt, helppo, vasen, kamper, huomio, jarrutus 5. Pitkä, kova, vasen, minun, risteys, aukee. 200. Huomio, hae, pitkä, helppo, oikee, risteys, kirraa oikeelle. 8. Nyppy, vasen, täys. 200. Hae helppo oikee plus aukee, varo reikä, jätä keskelle, 150. Nyppy ja oikee täys 200. Vasen täys ja oikee täys yli 100. Oikee täys 200. Pitkä helppo oikee. Heti pitkä vasen täys yli. Kaks puolsataa. Pitkä helppo oikee, aukee, älä oikase. Ja tupla huomio, nyppy oikeelle täys 130. Varo lyhyt helppo vasen miinus, tosi kapee paha reikä ulkona. 6. Pitkä ko oikee plus ylös, varo ulko. Vasen täys 100. Oikee täys 160. Vasen täys 150. Pikkunyppy tarkasti oikeelle. Täys miinus tosi kapee 7. Lyhyt oikee vasen helppo plus varos lisä. Ja nyppy täys 5. Vasen täys yli 2 nypyn 120. Pikku nyppy, vasen huomio 3, hyppy helppo vähän vasemmalle, ja vasen täys. Varo, tuo on pistetty sinne ihan sisäruuna jotain kiviä. 150. Pitkä helppo oikee plus alas aukee, 100. Lyyt oikee huomio 9, alas jarrutus, hyppy koo miinus. 3. Oikeelle sillalle, kiviä nopee plus ylös. Vasen. Ja nyppy täys 100. Pidä ihan keskellä, nyppyrytky eri plus. Ja oikee täys. Ja pitkä nyppy oikeelle täys 8. Varo oikee, pidä ulkona, tosi kapee vesiuralla keskellä, alas, jatkuu lyhyt helppo oikee. 7. Huomio, lyhyt oikee, plus. Varo, siinä on lehmiä kopterin alla. 5. Helppo vasen aukee, kapee alku. Ja nyppy pidä ihan oikealla, rytkii helppo plussana, 150 ylös. Pitkä nyppy vasemmalle 45, pirun pitkä vasen nopee, miinus risteys. Pitkä vasen täys yli, pidä vasemmalla pomppii. Ja oikee täys, notko 100. Oikee täys minus aukee yli 4. Nyppy ja pitkä helppo vasen, heti huomio, pitkä helppo oikee alas. Notko. Ja oikee täys minus sisältä. Ja vasen täys yli 100. Nyppy alas 4. Lyhyt vasen eri plus aukee, paha oja ulkona, pidä sisällä. Ja nyppy oikeelle varos sisään. 120. Pitkä oikee täys 120. Pikku nyppy, pirun pitkä helppo vasen reikä lopussa, varo pidä sisällä. Vasen sisältä pomppii helppo plussana. 120. Huomio, notko, pomppu, helppo, plus, pidä sisällä, ja pitkä vasen täys, minus 120. Nyppy, helppo, oikee, plus, varo, aukee, pomppii, lopussa, pidä ulkona, helppo, plussana, pomppiin. 300 ylös. Kovasen miinus, oikaisen vasemmalta,